Keikka en ehdi nyt, keikkaa pukkansa tullu. Keikkaa pukkaa PR-ihmiselle. Kepu antoi mulle keikan eteen se Korhonen käsiin. Mä sanon sulle, että jos tässä kaupungissa joku ukko on kateissa, niin kyllä minä sen löydän. My name is Muija. Rööki Muija. Ja täällä se äijä on, kyllä mä sen tiedän. Täällä se on ennenkin ollut. Jarmo! Avaa ovi, mä tiedän, että sä oot siellä. Jarmo, kulta pupu, mä oon täällä vaan auttaakseni sua. Et sä voi olla niin kakara, että sä piiloudut tänne niinku pienet lapset. Hitto, mikä haju, siellä varmaan lepakoita ja hämähäkkiä vaikka mitä. Jarmo! Mulla on lepikon torpan perunoita. Hei, ties vaikka urkki olisi istuttanut nää. Tulee nyt, kuule, keitetään näitä ja syöt näitä. Sä oot varmaan nälissä siellä. Mulla on tässä Santeri Alkion aidot tuohivirsut. Vois laittaa nää seinälle. Ei kelpaa vai? Entäs sukarin sukka? Ei, sä oot seriffin tähden. No sit mulla olisi tää pääministerin... Joo, ei tätä. Hei, mulla olisi lauantai-makkaraa. Jarmo, ei kukaan ole sulle vihanen. Kaikki on unohtanut, ei äänestäjät muista enää yhtään mitään. Etkä sä sitä paitsi ole tehnyt mitään pahaa. Ei sä vaan junailit, ilman sua tämmöset lehtomäät olisi pudonnut eduskunnasta. Sähän sait hankittua sille 15 tonnia. Ja ihmisten tykkää ideaparkeista, miksei niitä voisi rakentaa lisää? Sä oot oikein varsinainen idiootti. Koko kansa odottaa ja jätkä on vaan siellä. Ei tu millään. Haista. Idiootti. Hei. Viimeinen tarjous. Saat torttua, jos tuut sieltä. Kuningatar torttua.